Ja tänään tehdään mun maasturirenkaista niin ilmatiiviit siten, että ne ei tarvitse sisärenkaita. Tehdään niistä tupelesrenkaat litkuttamalla ne tuommoisella tiivistysnesteellä. Morjesta, morjesta. Multa kysellään paljon renkaiden litkuttamisesta, miten se tapahtuu ja mitä iloa siitä on. Mä en ole tässä asiassa, siis tässäkään asiassa, mikään ekspertti, mutta tehdään se nyt niin, kun se oppikirjassa tehdään ja katsotaan, kuinka pitkälle sillä päästään. Mutta mietitään nyt vielä, että minkä takia se rengas pitää saada tupelesseksi. No ei minkä takia pidä, eihän se pakko ole, mutta ideana siinä on muutamakin pointti. Yksi on tietysti painonsäästö, eli kun sä pistät sinne tommosen litkun sen sisärenkaan sijaan, niin sä säästät noin 200 grammaa per rengas pyörivästä massasta. Toinen juttu on sitten se, että kun siellä renkaassa on se litku ja se pysyy siellä nestemäisenä, niin jos sä ajat johonkin terävään ja sulle tulee pieni reikä siihen renkaaseen, niin tämä litku menee siihen reikään ja paikkaa sen. Eli pienistä vaurioista tämä rengas toipuu siten, että kuski ei edes huomaa sitä. Siinä on tietysti ehdoton plussa. Sitten tietysti, jos sä kunnolla majoitat sen johonkin kivenkulmaan, niin sulla pitää olla vararengas, koska et sä tätä konstia enää siellä tien päällä saa pitämään ilmaa, jossa sen päällirenkaan kunnolla rikot. Sisärenkaan kanssa sä voi päästä sitten takaisin kotiin. Ja kolmas pointti on se, mitä maastokuskit arvostaa, on se, että sä pystyt tuolla maastossa pudottaan rengaspaineita huomattavasti silti siten, että se rengas ei rupea valskaa ja pysyy päällä. Eli kun tämä on vähän niin kuin liimana siellä sisällä, se pitää sen renkaan reunat paikallaan, vaikka se on matalissa paineissa. Ja se matala paine taas auttaa sitten pidon kanssa. Sä pystyt pelailemaan maaston mukaan vähän tämän rengaspaineen. Nämä vanteet on 25 mm ZTR Rapidin vanteet, jotka on tosiaan tupelesvanteet. Siinä on vanhan litkuttajan legendan Stanin leima, että no tupes systeemille sopivat. Ja sehän tarkoittaa sitä, että tässä vanteessa on aika korkea tämmöinen profiili. Eli tuo vanteen keskustan monttu on tosi syvä verrattuna sitten tuohon reunaan, missä sen renkaan sitten pitäisi istua. Se on yksi haaste tässä asiassa, saada se rengas nousemaan kunnolla tuohon vanteelle. Ja pitää myöskin muistaa tsekata toi vannennauhan kunto, koska nyt se on ensiarvoisen tärkeä. Esimerkiksi tuosta nippelin kohdalta, niin jos siinä vannennauhassa on reikä, niin se ilma pääsee sieltä pinnan juuresta pois. Ja renkaat on Maxxis ikonit, jotka on niin ikään leimattu Tupeless Ready. Eli jos nämä olisi uudet vermeet, niin nämä voisi saada pitään ilmaa ihan ilman litkujakin, mutta kun nämä renkaakin on ollut useamman kerran jo päällä ja vanteetkin on jo vähän elämää nähneet, niin yritetään tehdä se homma noiden litkujen kanssa. Ajattelin tehdä tämän homman Svalben aineilla, eli paketissa on ensinnäkin puoli litraa tätä tiivistysnestettä. Sitten täällä on tyhjä annostelupullo, jolla sitä pystyy pistämään venttiilin kautta. Ja sitten tämmöinen hurja työkalu nimeltä sielunpoisto. Joo, toi taisi mennä vähän överiksi, mutta siis Schrader-venttiilistä, eli siitä semmoista auton renkaan venttiilimallisesta saa sielun tällä pois. Tässä projektissa meillä ei ole tästä iloa, koska meillä on Prestamallin venttiilit. Ja sitten luonnollisesti, kun me otetaan sisärenkaa pois, niin meillä lähtee myöskin venttiilit pois. Eli ostettu erikseen Tupeless venttiilisatsi ja huomioitava se, että jos sulla on Presta-venttiilit, niin pitää ottaa myöskin Presta-venttiilit sitten tähän Tupeless-hommaan, koska se reikä siinä vanteessa on sen venttiilityypin mukaan. Ja nämä meidän Tupeless-venttiilit on sitten tämmöistä mallia, mistä lähtee tämä venttiilin sielu erikseen irti, niin sitten me pystytään tuota tiivistysnestettä laittamaan tästä tämän venttiilin reiän kautta tonne renkaaseen. Ja vielä yksi apuaine, tämmöinen liukastusvoide. Ei ole sitä, mitä luulet, vaan tämä on siis ihan renkashommiin tarkoitettua ainetta. Joku saippuavesi ajaa saman asian, mutta ajattelin tosiaan tehdä nyt ihan niin kuin oppikirjan mukaan. Eli tällä voidellaan se päällirenkaan reuna, jotta se nousisi helpommin siihen vanteelle. Eli kun me katsottiin sitä vanteen profiilia, niin se vaatii vähän apua. Tämä on se aine. Aloitetaan laittamalla tuo rengas tuohon vanteelle toiselta reunaltaan ja venttiili tuohon vanteeseen. Joku ihan saippua vesikin käy tähän hommaan, mutta tehdään nyt kerrankin kunnon aineilla. Tää haiseekin ihan mäntysuovalta. Tää siis on mäntysuopaa.
Vaahtoakin samanlaista. Jos tuntuu, että jo tässä vaiheessa kannattaa toi renkaan päälle laitto, niin kannattaa katsoa, että se renkaan reunalanka on siellä vanteen keskellä siellä syvimmässä kohtaa, jolla on pienin kehänmitta. Niin silloin sitten jää mahdollisimman paljon löysää sitten tähän voimistelemiseen, että sen saa päälle. Tää olisi syytä tehdä ihan käsivoimin. Noin lähti ensimmäinen reuna on paikallaan ja sitten vaan ruvetaan laittaa litkua renkaaseen ja kuinka paljon sitä pannaan, niin ohjeistuksessa on 60 ml tämmöiseen isompaan renkaaseen, maantierenkaaseen 30, jotkut pistää tämmöiseen 29 renkaaseen enempikin 90 ml asti, mutta meillä nyt on sopivasti tämmönen 60 ml annostelupullo tässä mukana, niin pistetään se täyteen ja hukataan se tonne renkaaseen. Pistetään sinne nyt vähän pohjalle ja tuosta venttiilin kauttahan se tietysti saisi vaikka kaikikin, mutta kaadattiin nyt vähän tonne pohjalle ja... No. Kas niin, nyt meillä on siis rengas vanteella ja vähän litkua sisässä. Nyt kaadetaan loput litkut sisään ja sitten pitäisi joka suuntaan kallistella, että se mahdollisimman hyvin tonne joka puolelle rengasta se litku leviää ja sitten ruveta yrittää saada sinne painetta. Nyt meillä on se 60 ml nestettä täällä renkaan sisällä ja rengas on vanteella. Nyt sitä sitten pitäisi tässä pyöritellä ja kallistella joka suuntaan niin, että se neste leviää tänne joka paikkaan. Ja nyt pitäisi saada sitten painetta sinne renkaaseen niin, että se nousisi vanteelle, mikä on pikkasen hankala juttu, kun meillä ei ole nyt sitä sisärengasta. Ja tämä päällirengas nyt ei ole vielä kunnolla vanteella, niin pitääkö se tarpeeksi ilmaa? Eli meidän pitäisi oikeastaan saada aika paljon sitä ilmaa yhtä äkkiä sinne, eli joku kompura olisi hyvä, mutta tällä tallilla nyt ei ole kompuraa muuta kuin mies. Kokeillaan tuolla tavallisella pumpulla ja sitten voidaan vielä katsoa, jos CO2-patruuna auttaisi, mutta kokeillaan pumpulla ensin. Harmillisesti justiin kun rengas nousi vanteelle, kamerasta loppui muistikortti, mutta joka tapauksessa hyvältä näyttää, eli rengas nousi vanteelle, se näyttäisi olevan jopa ihan symmetrisesti siinä, eli senhän näkee, jos rengas ei kunnolla vanteella, niin tästä kun seuraa tätä renkaan reunaa, tässäkin on tämmönen hyvä ura, mitä voi katsoa, että se on symmetrisesti tuossa vanteella ja sitä se nyt näyttäisi olevan ja nyt me sitten vaan jatketaan tätä renkaan pyörittelyä, jotta se neste menee nyt myöskin niihin paikkoihin, jotka tuossa sitten muutti muotoonsa, kun rengas nousi oikealle kohdalle. Ja nyt sitten vaan seurataan, kuinka tämä meidän rengas rupeaa pitämään ilmaa. Se ei välttämättä nyt vielä laakeista pidä sitä ilmaa. Se hakeutuu vielä uusiin kohtiin se tiivistysaine siellä renkaassa. Joskus saattaa jopa hikoilla tuosta renkaan sivuvallista lävitte toi aine. Mutta muutaman kerran kun siitä lisää painetta, niin se pitäisi ruveta pysyä. Ja toi näyttää kyllä nyt tosi hyvältä, koska siellä ei pihise eikä puhise mikään paikka ainakaan nyt ihan ensin. Se venttiilijuuri kannattaa tsekata ja jotkut pistää siihen venttiilijuureen vielä ylimääräisen sisäkumin palasen leikkaa siihen ympärille, että se varmasti istuu kiinni siihen vanteeseen. Mutta tuossa nyt näytti olevan toi vannennauhakin niin hyvässä kunnossa, että ei ollut sitäkään vaaraa. Nyt on kulunut 2 tuntia siitä, kun me tää litkutus tehtiin ja katsoin, niin puoli baaria on hävinnyt meidän renkaasta painetta, eli jossain on vielä vuotoa. Nyt vaan jatketaan samaa hommaa, eli käännellään rengasta eri suuntiin, että se aine varmasti on joka paikassa ja odotetaan, että se tukkii ne viimeisetkin vuodot. Tää näyttää varsin hyvältä, tää todennäköisesti onnistui ihan laakista. Tämmöstä hommaa on renkaan litkuttaminen. Kiitos kun kaattelit, jos oot itse tehnyt näitä hommia, niin kommentoi ihmeessä, minkälaisia kokemuksia sulla on itselläsi renkaan litkuttamisesta tai ylipäätään sisärenkaista ajosta. Muista pistää se kanava tilaukseen, niin nähdään taas ensi viikolla. Morjes morjes! Niin, että miten meni noin niin kuin omasta mielestä. Aika tuhraamista.
Tämä muuten haisee ihan semmoiselta, kun ennen vanhaan oli kaupassa semmoista kuin maitoliima. Tämä on varmaan ihan sama aine.